nurkkapöytään. Pöytää vaikea löytää, missä vois kaksin murjottaa. Ja sit sä tulit siihen, me oltiin nykkäkouluun. Syy ei kuulu sulle, mut miks mun tyttö hymyilee ja puhuu sulle? Yritäks sä iske mun tyttö? Yritäks sä iske mun tyttö? Tyttö hymyilee, tyttö hymyilee, ja mentiin nurkkapöytään. Pöytää vaikea löytää, missä vois kaksin murjottaa. Ja sit sä tulit siihen, me oltiin nykkäkouluun. Syy ei kuulu sulle, mut miks mun tyttö hymyilee ja puhuu sulle? Yritäks sä iske mun tyttö? Yritäks sä iske mun tyttö? Hippa Veikko, mikset anna meidän murjottaa? Yritäks sä iske mun tyttö? Yritäks sä iske mun tyttö? Tyttö hymyilee.